Me ollaan tosiaan julkaistu just uudet merenpinnan nousuennusteet Suomen rannikolle. Ja merenpinnan nousuhan on yksi ilmastonmuutoksen huolestuttavimpia seurauksia ja meitä tietysti kiinnostaa, että millaisiin muutoksiin täällä Suomen rannikolla pitäisi varautua. Tässä on lähtökohtana ensinnäkin vedenkorkeuden havaintoaikasarjat, joita on noin 100 vuodelta Suomen rannikolta, ja sitten toisaalta ennusteet siitä, että miten globaalisti merenpinta nousee. Eli me ei olla tehty itse näitä ennusteita, vaan pikemminkin pyritty sovittaa, että mitä Suomen rannikolla tapahtuu. Nämä sovittaa ikään kuin nämä globaalit ennusteet Suomen rannikolla. Ja tässä on yksinkertaisesti laskettu yhteen 3 palikkaa, eli globaali merenpinnan nousu ottaen huomioon tällaiset paikalliset poikkeamat siitä globaalista keskiarvosta. Esimerkiksi kun mannerjäätiköt sulaa, niin se ei ole tasasta kaikkialla se sulamisen vaikutus, vaan siinä on erilaisia esim. Painovoimakentän muutoksiin liittyviä vaikutuksia. Sitten toinen asia, maan kohoaminen, joka Suomen rannikolla kumoo suurelta osalta tämän merenpinnan nousun vaikutuksen. Ja sitten kolmas tekijä, tuulisuuden muutokset, eli kun tämä Itämeri on käytännössä lähes suljettu meri, niin se, että miten paljon vettä täällä Itämerellä on, riippuu tuuliolosuhteista tuossa Tanskan salmien alueella, ja sitten sitä voidaan ilmastomalleilla ennustaa, että miten tuuliolosuhteet muuttuu. Tässä kuvassa on tosiaan nämä pallurot kuvaa havaittuja vedenkorkeuden vuosikeskiarvoja. Ja tässä on nämä tulokset esitetty 2 esimerkkipaikkakunnalle, eli Helsingille tämä sininen käyrä ja Vaasalle on nämä punaiset. Ja tässä nyt nähdään, että 1900-luvun alusta sekä Helsingissä että Vaasassa on ollut laskeva trendi tässä vedenkorkeudessa. Ja nyt tämä meidän ennuste on esitetty, tämä paras arvio on esitetty yhtenäisellä viivalla. Ja nähdään, että Helsingissä tämä tilanne on nyt jo kääntymässä, eli maan kohoaminen ei enää tulevaisuudessa riitä tasapainottamaan tämän merenpinnan nousua. Kun taas Vaasassa, missä maan kohoaminen on voimakkaampaa, niin toi merenpinnan lasku suhteessa maahan jatkuu vielä joitain vuosikymmeniä ja sitten se vasta alkaa tasaantua. Ja tästä nähdään myös, että nämä epävarmuudet on aika suuria, eli nämä katkoviivalla esitetyt epävarmuusvälit tässä on aika leveitä, eli jos nämä pahimmat ennusteet toteutuisi, niin täällä Helsingissäkin olisi metrin luokkaa tämä nousu vuoteen 2100 mennessä. Eli se johtuu ennen kaikkea siitä, että me ei vielä tiedetä tarpeeksi hyvin sitä, että miten mannerjäätiköt, miten ne käyttäytyy lämpenemässä ilmastossa. Tähän on oleellista ottaa huomioon kaikessa sellaisessa rannikkotoiminnassa, missä tarvitaan tällaista pitkän aikavälin suunnittelua. Eli esimerkiksi rakentamisessa, jos nyt kaavoitetaan jotain uusia asuinalueita rannikolle, niin ne pitää rakentaa sellaiselle korkeudelle, että voidaan koko sen rakennusten elinkaaren ajan todeta, että se tulvariski on hyväksyttävän pieni. Eli kaikessa pitkän aikavälin rannikkosuunnittelussa ja toiminnassa.